Kansanedustajat äänestävät tänä vuonna eräästä tärkeästä meitä kaikkia koskettavasta asiasta, nimittäin ydinvoiman lisärakentamisesta. Ydinvoimaa ajetaan maahamme jonkinlaisena pakkokeinona. Sanotaan, että ilman sitä ydinvoimaa eivät sähkösaunat lämpene, osa teollisuudesta kaikkoa Kiinaan, kaikilla on kurjaa. Mutta onko asia todella näin? Olisiko niin, että ydinvoiman lisärakentaminen tähtää sähkön vientiin ulkomaille, josta on hyötyä vain muutamille yrityksille? Ja me saamme tänne Suomeen kaikki ydinvoimaan liittyvät riskit. Entä jos ydinvoimalla tuotettua sähköä ei edes tarvita? Moni valtio on jo lähtenyt ihan uusille raiteille ja satsaa uusiutuviin energioihin. Miksi näin ei toimittaisi myös Suomessa? Nyt sinä voit vaikuttaa kansanedustajiin ja tehdä äänestyssitoumuksen osoitteessa www.ydinvoima.fi. Tekemällä sitoumuksen lupaat äänestää seuraavissa eduskuntavaaleissa vain sellaista kansanedustajaa, joka tänä vuonna äänestää ydinvoiman lisärakentamista vastaan. Ennen seuraavia eduskuntavaaleja kampanjassa mukana olevat kansalaisjärjestöt lähettävät sinulle listan siitä, miten nykyiset kansanedustajat äänestivät ydinvoimaäänestyksessä. Kansanedustajat pidetään koko ajan tietoisina sitoumusten määrän kasvusta. Yksinkertaista ja tehokasta. Äänestäjänä sinulla on valta. Käytä sitä.